Morjesta, tänään me tehdään Fiskistä video. Mä nyt kuvasen mun tabletilla, mutta mä pelaan puhelimella. Näettekö? Tehdään. Oottakaa. Oho. Se oli vahinko. Mä tiedän, te näette tosi huonosti. Mun sormet tulee tosi paljon eteen. Antakaa neuvoja, jos te te näette tosi huonosti nyt kyllä. Juu, se ei oo mikään paras. Mä tiedän, että te tuutte kysyä, että paljon mulla on rahaa. Mulla on rahaa 686 000. Ai niin, mä oon ohjattaa. Oota, puuttuuko mulla mikään? Ei pitäis puuttua. Aha. Mun pitää ottaa vielä niin kauan, että mä saan se Heavensrodin. Mä oon tehnyt kaikki taskit, mutta mun pitää vielä saada niin paljon rahaa. Te mulla on vieläkin toi. Mitä? Miksi se tossa on? Mulla vissiin vähän laggaa. Joo, tosiaan. Vitsi. Noin. Mun sormet tulee niin eteen tää. No nyt. Tää on samalla kans handcam. Ai niin, sanokaa missä mä saan paljon rahaa, koska mä tarvii sitä tosi paljon, jos mä haluan saada Heavensrodin. Mä hyppäsin vahingossa pois. Tässä. Te ette varmaan halua katsoa tätä, niin mä skippasin ihan sitten, mä oon siellä. No niin, ja nyt me ollaan täällä. Du, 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 du.
täällä. Siis me vähän aikaa kalastaa ja sitten mä lopetan video. Mitä te haluaisitte, että mä tekisin? Mä voisin niinku tehdä silleen, että mä katsaan teidän halumia kaloja, mitä laitatte kommentteihin. Sitten mä annan ne teille, kun mä katsaan ne. Sitten mä annan yhdelle onnekkaalle tilaajalle just ne kalat. Tai kommentoijalle tai likeajalle. Mutta joo, laittakaa niitä mitä te haluatte, niin moro!